Moi. Jotkut ne harrastelee semmoista palapelien kasailua. Palapelien kokoomista on erilaisia. Tässä nyt tämä 590 verkun syöttöpumppu. Täällä erinäisiä pikkujuttuja kyllä ilmeni. Ensinnäkin tuo sammuttimien tanko. Toi nyt taas ties perkele voi toimia. Lamppu tuossa valaistusta vääristää, niin tää on aika tommosen musta pikinen. Samaa kuin tää keskipakosäädin, tää näkyy ihan selkeät rajat, missä kirkas mustaa. Näissä vastapainois. Sitten tämä. Tämä, mikäköhän hitto tämän nimi sit onkaan, niin kirkas ja tummaa, kun se pitäisi olla tommonen niinku keltapassivoidun värinen tää. Sama teko toi tankon värikin. Esipainepumpun päätylaippa. Tää on kulahtanut. Vaikuttaa kyllä. Myöskin siihen voimaa sun muuhun, että toi tarvitsis hivasta sit tuo. Koittaa saada hiottu tasopintaa vasten suoraksi. Et mitäköhän ruokaa tällä on oikein annettu, kun toi tuotoa. Nää tosiaan näet osat täältä sisältä, niin näissä on niin kuin olisin kuin nokee. Mustaa tököttiä. Varmaan jotain huono polttoaineet tai mitä liian. Ei tiedä sanoa. Mut eiköhän tästä vielä pumutin tulee. Niin. Niin. Mulla nyt taas ajatus katso, mitä piti sanoa, mut. Selkeästi pienen huollon tarpeesta tämä pumppu oli. Tossahan olisi uuttimet odottaa huomioon, pitäisi kärjet tulla niihin. Siitä sitten aiemmalla videolla olikin jo noista suuttimista. Niin. Kaikenlaista. Hyvin huolettua ja täysin kunnossa olevaa konetta ne koneen myyjät myykin ja trokaarit. Mut joo, eipä tossa. Mä tosta jatkelen tuohon. Pumpun laittelua, että sais tämän paletin huomenehtoksi niin kuin valmiiksi. Tai siis tänä pehtoksi. Valmiiksi. Oma touhusa tässäkin taas on. Varsinkin toinen.
päätyläipä hiomisen kanssa. Että saa sen siliäksi. Esipaineen puute kun vaikuttaa siihen syöttömäärään, ennakkoihin, sun muihin kaikkiin. Niin. Kyllä ne pitäisi olla vähän niin kuin kondiksessa nuo kaikki. Sen 10 tai 20 yksityiskohtaa. Että jokaisen pitäisi olla tikissään kohdalla, että se homma toimii niin kuin se kuuluu. Mut joo, eipä tossa. En mä häiritse teitä taas enempää. Tom, morjesta.